ruokaa! B-R-A-T-Z! Brats! Oikeita Brats-tyttöjä ollaan me! Hei! Oli kevään viimeinen koulupäivä. Me odotettiin innolla loman alkua, koska meidät oli hyväksytty supertähtinimiselle esiintymiskurssille. Hiostavan helteisenä kesäpäivänä kuin kemiallisten yhtälöiden ratkaiseminen. Ei kesäloman aikana välttämättä tarvitse antautua tarttuvan tylsyyden ja apaattisuuden vietäväksi, vaan voi tekaista itselleen koko kesän ajan kestävän projektin vaikkapa jo tulevia syksyn opintoja silmällä pitäen. Itse aion viettää todella mielenkiintoisen... Ostin nää leiriä varten. Kiva! Tää väri sopii sulle. ...tasalle kesän aikana tai... Tehkääpä kesän mittainen koe... Hei, mä ostin ihan samanlaiset. Niin mäkin. Herra Dylan, onko teillä meille jotain kerrottavaa? Siis... Ever.
tähdet. Olen leirin johtaja, neiti Higgins. Olette tulleet tälle leirille, koska olette valtakuntamme lahjakkaimpia nuoria. Ja siksi teiltä odotetaan erityistaitoja. Ja leirin lopussa te kaikki kisaattekin keskenänne shown finaalipaikasta. Kilpailu? Luulin, että se on vain esitys. Ei hätää, meidän bändi kyllä voittaa. Ei voitolla ole väliä. Otetaan leiristä kaikki irti. Ja minulla on teille yllätys, nuoret tähtäseni. Tällä kertaa kisan tuomarina toimii elokuvaohjaaja David Charles. Hän nimittäin valitsee jonkun erityisen lahjakkaan teistä kilpailun osanottajista seuraavan elokuvansa päärooliin. Kuvitelkaa, jos se leffa alkaisi meidän bändin biisillä. Kamera tänne vaan. Mä oon ihan valmis leffauralle. Oh, hyttysuihketta. Saako tätä lainata? Joo, ole hyvä. Mitä? Onko tää joku luontaistuote? No jos sokeri ja vesi on luonnontuote, niin toi on sitä sitten 100%. Huijari! Hei, sehän kuuluu leirielämään. Jekut, löyhkää mökkiin, hiekkaa sänkyyn. Tosi fiksua iten. Oikeesti, kunhan et mulle tee niitä jekkujas. En voi luvata mitään. Kuka tahansa voi olla uhrini. Hui, tässähän täytyy olla varuillaan. Mukaan. Anna nimittäin voittaa kisan ja pääsee siihen David Charlesin leffaan. Ja totta kai Anna haluu parhaat ystävänsä sivurooleihin. Voi, ei. Varmistakaa, että mökkini on kaukana toileteista. Asia hoidetaan, Anna. Toiletit? Ne on vessoja. Au, kato vähän miten kävelet. Bratsit! Mitä te täällä teette? Meidät keksitään täältä. Ollaan tulevia staroja. Saroja? Wow! Hei Anna! Anna, sä oot paikansa. Anna, tuu tänne istuun. Miksi Anna on noin suosittu? Koska Anna saa tanssia paras kaikista! Siis ihan mieletön! Ja Anna voittaa sen kisankin! Anna on upea! Niin onkin. Hetkinen, kattokaa ja oppikaa. Yäk, Dylan. Tarvitko hyttyssuihketta? Hei, kiitti! Ole hyvä, voit pitää sen. Oh, wow! Kiitti tosi paljon! Toi taitaa tykätä musta. Sääntöpullo mulle! Ei näytä hilpeältä leiriläiseltä. Kamalan tiukka nuttura päässä. Anna, oletko järviltäsi? Oh, Madame Demidov. Kakko. Juu, mutta... Viennöksen liha. Tarvitset energiaa iltapäivän harjoituksiin. Luulin, että lopetimme tältä päivältä. Väärin. Tänään opetan koreografiani omani tanssitsen esityksessä. Niinkö? Oh, se on jännittävää. Kiitos. Tulehan. Ei oteta kakkua. Kamala, ei edes kakun palaa. Mä oon sen jälkiruoka. Dylan, takaisin todellisuuteen.
on aika verrytellä. Mitä noi oikein tekee? Näyttelee? Ai mitä? Paviaaneja. Sitten kasvolihakset rennoiksi. Bla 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 bla. Blu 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 blu. Bla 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 bla. Rohkeasti vain instrumentti vapaaksi. Siis pitääkö mun hakea rungut tänne? Eiköhän se tarkoita kehoa. Olpa kuin meren aaltoilevat vaahtopäät. Sulaudu sfääriin kuin aalto. Aaltoin tästä kohta lattialle. Istutte kisaan vaatesuunnittelijana. Mallit esittelevät luomuksenne muotiin näytöksessä. Upea hittielokuva nuorista vaatesuunnittelijoista. Vau, kuulostaa ihanalta. Osallistu siis. En. Tulimme tänne bändinä. No niin, nyt tulee tehtävä. Valitkaa materiaalit ja valmistakaa jotain varttitunnissa. Valmiina. Loppui. Haloo, kasariväki soittaa, tahtovat rimpsutoppinsa takaisin. Ja sinä, ota ensi kerralla tyynyn mukaan, niin voin ottaa nokoset. Haukotus. Niin kamala, ettei sitä voi edes vilkaista. Tekniset kykysi ovat rajattomat. Ja nyt olen tohkeissani. Oliko tuo kehumista? Saattoi ollakin. Rajaton on paha. Tohkeissani on hyvä. Sillä lailla. Hyvää päivää, herrasväki. Minä olen herra Strativaari. Ja tämä on musiikkiluokka. Kerääntykää pianon ympärille, olkaa hyvät. Tällä kurssilla on tarkoitus tutustua keskeisimpien säveltäjien tärkeimpiin teoksiin, muun muassa Beethoven, Mozart ja Bach, Gershwin, Rodgers ja Hammerstein, Cole Porter, Irving Berlin, Stephen Sondheim, Schumann ja Whitman, unohtaen Andrew Lloyd Webberin. Kuka tuhlaisi aikaa sellaisen, joka ei vastaa soittopyyntöihin? Mutta me aloitamme tärkeistä perusasioista, soinnuista. Otakamme vaikka E-duurin. Laa. Älkää ujostelko oppilaat. Laa. E-duuri. La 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 la. Epävireistä. E-duuri. Yllätä. Laa. Sinä. Havahduta. Laa. Sinä. Ilahduta. Laa. Sinä lumua. Se oli virkistävää. Kerrassaan innostavaa. Henkeä nostattavaa. Oikein hyvä. Hienoa. Ja te? Oi, sepä oli epätavallista. Tulkaa. Minulla on teille kahdelle aivan erityiset roolit.
Me tykätään Rockista. Näin on! Te kaksi saatte kunnian toimia nuotin kääntäjinä. Ketkä on suosikkei? Selkeyttä. Musiikillista terävyyttä. Teemme sen paremmin, herra Stradivari. Lupaamme. Odotan kiihkeästi lupauksen täyttämistä. Valmiina biletykseen? Ollaan! Tästä tulee hauskaa. Dylan! Onks toi tyyppi seonnu? Varsinainen kuoleva joutsen. Kehtaattekin solvata minua! Solvata? Hiljaa! Tämä on tanssiluokka, ei mikään sirkus! Mitä toi pelle täällä sit tekee? Vitkastelu ja puhe on luokassa kielletty! Mitkä asut? Vain normaalit tanssivaatteet sallittu vaihtamaan nopeasti! Hyvä. Nyt. Siis yksi ja kaksi ja kolme ja neljä. Ei mitään breakdancea. Tämä on klassista balettia. Anna, näytä heille alusta. Ja yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi. Kol, arabeski kaks, kol, taakse kaks, kol, torise tei, soiten ni. Hotellinen loppuasento, jää tänne harjoittelemaan. Kaivutus ja varpaille vahvat kädet! Saarat kuin miekat! Mä pian taas stailaajalle. Siellä oli sentään rennompaa. Oh, en oo ikinä ennen raatanut näin. Enkä tykkää tästä yhtään. Tämä on kuin vankileiri. Rangaistus. Meitä vihataan täällä. Pidetään pelleinä. Tästä ei tuu mitään. Luulin, että me osattais jo jotain. Luulin, että ois hauskaa. Niinpä. Tämä oli muuten sun idea, eikö ollutkin? Mä oon pahoillani. Heittäkää mut vaikka järveen. Apua! Yksi, kaksi. Te olette nyt pahassa pulassa. Sari nipkaamu. Mutta eihän sitä voi mennä nukkumaan ilman kunnon leirijäynää. Hei, mä sain idean.
näytetään jäynien kunkkua. Kuulitteko, kun Dylan kirkui? No senhän nyt kuuli ihan kaikki. Eihän se käärme ollut myrkyllinen. Sadanen kerran. Ei, en mä mikä ilkiä ole. Kuulkaas nyt, yritän nukkua. Anteeksi, ei ajateltu, että joku nukkuisi jo. Pimeä, yö, mitäs luulisit? Ei ollut tarkoitus herättää. Niin, anteeksi, me ihan vaan hengailtiin. Niin. Sen te kyllä kuulemma osaattekin hyvin. Eikö se ole vähän aikaista mennä nukkumaan? On se tähän kesä. Niin, on se aikaista velttoilijoille, joilla on aikaa nukkua sitten päivällä. Mikä asenne? Iltasatu voisi auttaa kummasti. Tai sitten joku unilääke. Kumpa ei tavattaisi enää koskaan. Mikä niuho? Hei, oottakaas nyt! Eikös me tultu pitämään hauskaa? Onko se rikos? No siltä se alkaa pikkuhiljaa tuntua. Kuulkaa, tää onnistuu, jos tehdään yhdessä parhaamme. Samaa mieltä. Niin, mitä me muutamasta vouhkaajasta? Muutamasta? Kyse on koko leiristä. Mennään pelkästään kivoille tunneille. Niin just. Mitä me muista? Otetaan koko leiri rennosti. Mitä sanotte, jos lähdetäänkin aamulla tunnin jälkeen rannalle ja rokataan oikein kunnolla? Kannatetaan. Sama täällä. Täytetään näille niuhoille kunnon leirielämää. Kisan, minusta tulee filmitähti. Anna jää varjooni. David Charles tahtoi tehdä filmin minusta, parhaimmasta koreografista. Typerysten illanpitoa. Ja yksi ja kaksi ja kolme ja neljä. Ylös. Ja yks, kaks, kol, yks, kaks, kol, arabeski, kaks, kol, käännös, kaks, kol. Toriset ei, se on nyt. Puhteellinen loppuasento. Jää tänne harjoittelemaan.
Nurkasta Grand Chateau. Taivutus ja vauhpaille! I deserve it. They've never worked for it. They waste their talent and my time. I deserve it. They've never worked a bit. This time my star will shine. I've sacrificed so much in life to have my dreams come true. These undeserving kids, I've taught for years. When Anna wins, I'll get the credit I'm due. When movie is made, Anna's teacher, I'll play history. I will be making Anna soon will win. I'll have my reward and the world will be mine for taking. I deserve it. They've never worked for it. They waste their talent and my time. I deserve it. They never worked a bit. This time my star will shine. They've missed their talent and my time. I deserve it. They've never worked a bit. This time my star will shine. This time my star will shine. This time my star will shine. Moi! Hei, mikä hätänä? Ai mikäkö? Kato mua! Miten mä nyt treenaan? Vettä se vaan on. Se kuivuu. Odota hetki. Hetki? Mulla on vain vartti aikaa syödä ennen kuin täytyy taas jatkaa treenejä. Vartti vai? Ei oo totta. Et voi treenata yöt ja päivät. En vai. Kokeile vaikka. Miks et lopeta? Tykkään siitä. Oon aina halunnut tanssijaksi ja nyt unelma on lähellä toteutumista. Jos mä mokaan tän, mä en saa mokata. Eiks tanssijalla voi olla elämää? Ei. Kilpailu on kova. On oltava paras. Pakko olla. Sähän oot jo. Mä näin, kun sä tanssit. Se oli mahtavaa. Uskomattomia piruetteja. Oot parempi kuin Baryshnikov. Sähän tiedät baletista jotain. Tehän näin. Tuut meidän kanssa rannalle. Päihitetään Ethan. En pysty. Nyt ei ole vaihtoehtoja. Vesi-ilmapallosäännöstö määrää niin. Madame Davidov raivostuis. Just joo. Eihän se tätsykkä ole lähelläkään. Näyttäytyä velttoilijoiden kanssa.
pitäisikö pyytää kaksoset nostamaan vesipallo sun puolesta? Ei. Enköhän mä pärjää tässä ihan itsekin. Hyvin. Sun pitäisi harkita tanssin sijasta palloilua. Niin. On varmaan rankaa olla hyvä kaikessa. En ole hyvä kaikessa. Mä en saa ystäviä. Höpsis, Anna. Tai siis, kyllähän sä sait just meidät. Oikeesti? Me ollaan sun ystäviä nyt. Sehän on selvä. Oikeesti. Anna, pidit sä meille paikkaa? Hyttyssuihke, tätä on mun! Täällä on paljon hyttysiä. Au, mä en näe mitään! Ai että, huutele silmiä vedellä! No niin, jokainen teistä on varmaankin kuullut tarinan vesipedasta, eks niin? Juuri tällä paikalla, satoja vuosia sitten, ensimmäiset supertähtileiriläiset heräsivät mökeissään karmean ääneen. Leiriläisiä pelotti, eivätkä he uskaltaneet tulla rantaan katsomaan, vaikka se ääni vain jatkui. Kunnes lopulta eräs rohkea tyttöoppilas tuli rantaan tutkimaan. Ja hän hyppäsi veteen ypö yksin. Ei, älä hyppää! Viimeisinä hetkinään hän kuuli vain enää tuon kummallisen äänen. Anna, mitä teet täällä? Odotin sinua tanssin luokassa. Anteeksi, madame. En huomannut ajan kulkua. Me vain istuimme ja pidimme hauskaa ja... Mitä tämä sotku on? Vettä se vain on. Heti suihkuun ja puhtaat vaatteet harjoituksiin. Nyt saat harjoitellakin kaksin verroin. Tosi hienoa, Sasha. Kiitti, Anna. Sasha. Puhut kesken tunnin. Rangaistukseksi saat istua lopputunnin. Mitä? Mutta madame, minä vain kehuin Sashaa. Hiljaa! Ei sanakaan enää. Sasha, istu. Jatketaan, Anna. Täytyy näkyä keveyttä rajoissa. Ei kuole nilkat. Anna minulle Romeoni!
Ja siinä! Sinun on osattava repliikkisi ulkoa, mutta muuten se oli hienoa. Oh, muistutat minua nuorena. Niinkö? Se tarkoittaa sitä, että sinulla on mahdollisuus voittaa elokuvarooli. Minäkö? Sinä olet lahjakas. Mutta en minä esiinny kisassa näyttelijänä. Esiinnyn ystävieni kanssa bändinä. Oh, suuri virhe. Uskon nyt, sinulla on menestyksen aura. Et saa uhmata kohtaloasi. Tällainen tilaisuus tulee vain kerran elämässä. Et voi valita. Tämä on sinun tiesi. Oikeastaan se on velvollisuutesi. Kohti tähtiä, Chloe. Sinusta tulee se, mikä minusta olisi pitänyt. Tähti. No, jos sitten harkitsen sitä. Mutta en voi pettää ystäviäni. Strativäri, en kuulu, että tulitte. Olipa hieno kappale, omaa sävellyskä. No, mä vain vähän kokeilin. Se on poikkeuksellinen. Auttaisin mielelläni sinua sovittamaan sen loppukilpailua varten. Ai minäkö? Oma biisi kilpailussako? Oikeesti? Mutta bändini treenaa sinne toista biisiä. Harmillista. Noilla lahjoilla saattaisit jopa voittaa kilpailun. Mutta ei bändinä. Sinun tulisi esiintyä yksin. Ajattele järkevästi. Kunnon ystävät kyllä ymmärtävät. Oletteko aivan varma? Olen. Vau! Nämä mallit ovat loistavia, Jade. Omaperäistä. Kiitos. Muoti on aina kiinnostanut mua. Onpa jännittävä nähdä vaatteesi kisanäytöksessä. Olet tosi kohtelias. Mut en osallistu kisaan näillä. Me osallistutaan bändinä. Ai, no varmaan loistava bändi, jonka takia kannattaa uhrautua. Joo, kyllä kannattaa. Kai. No, siinäkö on tuleva urasi bändissä? Ei, se on vain hauskanpitoa. Onko hauskanpito muka sinusta tärkeämpää kuin oma elämän ura? Jaa, en ole miettinyt tuota koskaan. Olisiko nyt korkea aika? Häiritse. Ei ollenkaan. Kuulostaa tosi hyvältä. Ihan tosi. Olisipa mun treenimusa yhtä hyvää, niin voisin tanssia oikeesti. Jos sä haluat tanssia tätä musaa, sun pitää vaan muuttaa vähän tyyliä. Kato näin. We'll be right back.
hassumpaa balettitanssijalta. Se oli hieno koreografia. Harmi vaan, ettei sitä nähdä kisassa. Niin, kun me osallistutaan kisaan bändinä, että... Sasha, jos tahdotkin tanssia... Ei, mehän on tultu tänne kisaamaan bändinä. Mä oon vaan tosi innostunut tanssista täällä. Sinä voit tehdä molemmat. Ei voi esiintyä kuin kerran. Tarkistin sen. Koska Jules melkein pakotti esittelemään mun vaatemallejani. Hei, kerro rehellisesti. Tekisitkö sen mieluummin? Kaverit, hei, mulla on asiaa. Tahtoisin esittää kisassa oman sävellykseni. Niin, jos vaan teille sopii. Nimittäin bändinähän me voidaan esiintyä jatkossakin. Esiintyisitkin yksin? Ja leiri on kohta lopuillaan. Minä luulin, että me tultiin tänne bändinä, mutta nyt huomaan, että mut onkin jätetty. Miten voit tehdä näin? Hylätä vanhan ystäväsi? Petit, vaikka minä Raukka luotin suhun. Tee se, jos uskallat. Uskoitteko? Mä siis vaan näyttelin. Mäkin tahdon oikeastaan osallistua kisaan näyttelijänä, mutta en halunnut pettää porukkaa, joten en siis sanonut mitään. Mutta opettaja sanoi, että voisin voittaa. Mut hei, en halua, että teidän bändinne hajoo. Ei varmasti hajoo. No ei kyllä. Ei ikinä. Bändi jatkaa, kun leiri on ohi. Se on kaikkien tahto. Mut siihen saakka me taidetaan kilpailla keskenämme tässä Stara-kisassa. Aloitetaanko siis kaverikisa? Mä ainakin voin suostua juhlituksi ja ihailuksi elokuvanäyttelijäksi. Mä taas keskityn musikaaleihin luomalla kuolemattomia lauluja. Sori, mutta David Charlesin leffa kertookin loistavasta tanssistarasta. Kun David näkee mun vaatemallistoni, hän tahtookin tehdä leffan nuoren vaatesuunnittelijan elämästä. On ollut eväsretkellä viimeksi lapsena. Tää on ihanaa. On niin kaunis ilmakin. Niin. Mennään uimaan myöhemmin. Mä en voi. Täytyy vielä harjoitella ennen iltaruokaa. Ai niin, miten monologi edistyy? Unohtelen repliikkejä koko ajan. Sulla pitäisi olla apulainen. Se helpottaisi. Ei, kyllä mun täytyy pärjätä itsekseni. Mihin sä laitoit voileivät, Jade? Minunhan piti tuoda juomat. Häh? Ei, mä toin ne. Hyvä. Nyt ainakin riittää juomia kaikille. Sasha, toithan sä jälkiruuat. Sori, mä unohdin. Oikeastaan ihan hyvä näin. Madame mielestä makea veltostutta. Unohdit vai? Onpa ajattelematonta. Mitä sä muuten toit? Häikäisevän persoonani. Tää retki on siis pielessä, mutta mä edes toin jotain. Noihan on automaattista. Mitä retkiruokaa toi muka on? Mitä? Oisko pitänyt kokota? Mulla on kuule hirveä stressi päällä. Kamalasti hommaa vielä ennen kisaa. No on mullakin hei neiti Dirgin valmennustunti ihan kohta. Enkä mä vieläkään muista puoliakaan repliikeistä. Täytyy oppia täydellinen padeshaa ennen seuraavaa tuntia, tai rouva piukkanuttura hakkaa mut sillä kepillään. Toivottavasti se nuttura pysyy tiukalla. Se kun pitää naaman koholla. Tosi pelottava ajatus. Kiitos nauruista. No, ehtiikö edes joku taiteilijoista jäädä? Mulla on vaahtokarkkeja. Mä muuten toin tikkuja. Kohta varmaan sataa. Niin taitaa. Hei, pitää mennä. Palataan asiaan. Jahas, taidettiin jäädä kahdestaan. Mua se ei todellakaan haittaa. Hei,
varovasti. Hei, huipputanssijahan ei koskaan horjahda. Sun seurassa nyt menee vähän jalat alta. No entäs, mitenkä sun laita on? Häh? Vähän itsekuria. Täytyy olla tiukka. Ota alkuasento. Hei, hei! Väität sä, ettei mussa oo tanssijan vikaa? No niin, osaat sä olla hetken ihan tosissas. Mä oon tosissani. Sun suhteen. Tietää. Tähdet tuikkii. Planeetat ei. Mä luulin, että ne on sama asia. No ei. Kato nyt tota tuiketta. Ei kaikki ole planeettoja. Wow. Se on ihmeellistä. Tuntuu, niin kuin olisin jossain muualla. Niin, vuorilla. Ei, sun kanssa mä oon kuin toisessa maailmassa. Hyvää yötä. Nähdään tunnilla. Nähdään. Mä odotan sitä jo. Oliko teillä hauska ilta? Juu! Et välitä Annasta oikeasti. Pidät vain hauskaa, leikit Annan tunteilla. Siitä lähtien, kun aloit piirittää Annaa, hänen tanssinsa on taantunut. Mut Annahan treenaa ahkerasti. Jos vielä viet hänen huomionsa tanssista, hän ei menesty kisassa. Voi ei. Se kisa on Annalle tärkeä.
On enää vuorokausi aikaa. Kisa on jo yli huomenna. Huomenna varmennan annaa koko päivän. Luokkaan on kaikilta muilta pääsy kielletty. Ehkä hän vielä selviää, jos minä autan. Meidän piti mennä veneelle, mutta... Tee Annalle palvelus. Älä häiritse häntä huomenna. Minä selitän asian hänelle. Te tapaatte yli huomenna kilpailuissa. Annan takia. Hyvä on. Hyvä päätös. Sasha, voitaisko tanssia yhdessä ennen tuntia? Niin kuin ennenkin. Ai, sori, kuule, eiköhän nyt keskitytä kilpailuun? Juu. Sasha, hauskaa, että omistaudut tanssille. Oikein hyvä, Sasha. Olet kehityskelpoinen. Jatka harjoittelua. Anna, keskity nyt yksistään sinun valmennukseesi. Harjoittelet koko päivän. Oi, ystävällistä, madame, mutta sovin jo, että menen Dylanin kanssa. Ei onnistu. Näin hänet toisen tytön seurassa. Ei hän tekisi sellaista. Hän on niitä miehiä. Vaihtaa tytöstä toiseen. Tämän tästä. Ah, pojat, älä luota heihin. Eihän hän edes tule tunnille. Anna, oletko valmis harjoitukseen? Olen, madame. Now I see there's so much more. Is my dream worth the price?
should I do? Sasha, alussa et vakuuttanut minua, mutta olet edistynyt. Sinulla on lahjoja, sinusta voi tulla jotain. Niinkö? Kiitos. Arvostan suuresti palautettanne. Vihdoinkin kiitollinen oppilas. Tuollaisen tahtoisin mukaan kilpailuun. Annan esityksestä tulee upea. Ei tule. Anna ei tanssi. Hän tahtoo toteuttaa oman koreografian, ei minun. Olen häneen hyvin pettynyt. Ikävää. Mutta jospa teet madamelle palveluksen. Osallistu tanssikisaan Annan sijasta. Tanssisin teidän koreografianne. Se olisi mahtavaa. Siis, jos Anna ei siis tule. Se olisi madamelle mieluisaa, Sasha. Selvä. Osaan askeleet, kaikki. Minä autan. Aloitetaanpa ihan alusta. Aloita vain. Palaan pian. Madame, olitte oikeassa. Niin, Anna. Olisit uskonut ajoissa. Ajattelit, että olen hupsu vanha nainen. Mutta huomaan kaiken. Täytyy mennä. Harjoitan parhaillaan kilpailutanssiani. Mutta miten harjoitatte sitä ilman minua? Minulla on tilallasi uusi tanssia. Mutta harjoittelin ahkerasti viikkokausia ja kilpailu on jo huomenna. Olen pahoillani, Anna. Sinulla ei ole tarpeeksi tahtoa ja intoa tähän. Minä annoin tanssille kaiken, aivan kaikeni. Mutta ei se ole minun syyni. Miksi tuhlasinkaan aikaani sinuun? Onneksi juuri sopivasti Sasha tahtoo tanssia. Hän tahtoo olla paras, toisin kuin sinä. En voi uskoa tuota. Sasha ei ottaisi paikkaani. Hän on ystäväni. Koreografia ei ole sinun, vaan minun. Katso, jos et usko. Hyvästi, Anna. Nyt saat retkeillä mielin määrin. Tule, lempeä yö. Tule, oi yö, tumma kulma. Anna minulle Romeoni. Ei ole totta, mä muistin. Onnistuin. Vartista tuli! Mä osaan sen! Who will walk the red carpet? Who'll be the star with her name in lights? Academy Award for Best Actress. I think it's me, that's right. Stage and silver screen. Who's gonna choreograph?
hottest videos the world has ever seen. I think it's me. Who's gonna have a gold record? Get a song on the radio. Have a million. Missäs mimmit on? Koko jengi on valmistautumassa iltapäivän kilpailuun. Hei, joku tulee. Saisiko kaksi herrasmiestä saattaa sut ruokailuun? Joo, mutta mä kertaan vielä repliikkejäni. Joten, nähdään myöhemmin. Oh-oh, täällä on kilpakumppaneita. Mitä nyt? Tuutteko syömään vai ette? Jännittää niin, etten voi syödä. Ja mä... unohdin nuotit huoneeseeni. Mä tarkistan pesulasta, onko kisa-asut jo kuivia. Mun täytyy vaihtaa kengät. Nähertää. Nyt seis! Mitä? Mikä teitä vaivaa? Mimmit on myyneet sielunsa taiteelle. Te ikuiset ystävykset, erottamattomat. Muistatteko te? Niin. Sääli, että te esiinny bändinä tänään. Onks toi muu höslös tosiaankin tämän arvoista? Oot sä tosissas? Tässä voi päästä David Charlesin leffaan. Mikä tilaisuus? Leffan pääosassa minä. Tai minä. Tai minä. En tykkää tästä. Meidän piti viettää hauskaa leirielämää. Te vaan harjoittelette koko ajan. Madame Piukkanuttura Balmens annaa koko eilisen. Ei oo totta. Madame Balmensi koko päivän mua. Mitä? Sä valehtelet. Mistä tiedät? Sähän lintsasit. No kun madame sanoi, ettei oo tuntia, koska se valmentaa vaan Annaa. Mitä? Sä oot seonnu. Anna ei edes tanssi madamin koreografiaa, vaan pisti välit poikki. Ei pidä paikkaansa. Kuka noin sano? Madame. Outo juttu. Näin kun Anna itki eilen. Puhuitteko? No ei. Dylan, odota! Anna, oot sä siellä? Miks sä juttelet ovelle, Toope? Ootan, että Anna tulee ulos. Sitten saatkin odottaa kauan. Niin, kun Anna lähti, kato. Mitä? Mihin muka? Koska? Ihan äskettäin. Menee kuulemma bussilla kotiin. Häh? Ei! Miksi Anna lähti? No, se sanoi, että kaikki käy sille selkänsä, niin kuin sä ja Madame Demidov. Ai niin, joo. Ja Sasha varasti siltä kilpailukoreografian. Voi ei. Älä mee! Anna seis! Anna seis! Kamalaa. Nyt Anna luulee, että mä oon joku petturi. Ei se oo sun syy, Sasha. Madame Demidov valehteli sulle, Annalle ja Dylanille. Annan mielestä mä oon varmaan ihan hirveä ihminen. No etkö oo? Sähän selitit, kuinka tärkeetä on rentoutua ja pitää hauskaa. Sit sä muutuit täysin. Te kaikki ootte ihan kuin eri ihmisiä. Ja menetin elämäni ihanimman tytön. Et menettänyt. Myöhästyin bussista.
Anna! Anna! Luultiin, että sä häivit. Luojan kiitos. Manan piukkanuttura valehteli, että sä et suostu tanssimaan sen koreografiaa. Ja ettei me muut saada tulla treeneihin. Mä kuulin siitä. Mä en vaan tajuu. Ehkä se vaan halusi Sashan mun tilalle. Se on älytöntä. Sähän oot paras. Oi apua! Toi oli varmaan David Charles. Hei, kilpailu alkaa ihan just. Ei me ehdä mitenkään. Sä et voi lähteä nyt. Sun on pakko tulla esiintymään. Enhän mä voi. Se on madamen tanssi, enkä saa tanssia sitä. Nyt on myöhäistä. Mutta teidän täytyy osallistua. Mä autan teitä. Haluan nähdä, kun te onnistutte. Tänne se! Mitä me nyt päästään siihen leffaan? Täytyy kai hoitaa homma itse. No kuinka? Mä tiedän. Muistatko sen kykykisan ysillä? Hyvä, Edis! Kotka on siis nyt laskeutunut. Joo. Hanki hei kevyt soijamaitokahvia äkkiä. Piti olla jännittävää. Miksi tuntuukin näin kurjalta? Sulla on perhosia vatsassa. Niin, ramppikuume. Valitsen heidät. En olisi uskonut. Missä ne tunnu oppinut? Kiitos, tytöt. Miten säihkyvä esitys, niin inspiroivaa. Nyt on kilpailuvuorossa Madame Demidovin suunnittelema koreografia, jonka meille tanssii nyt Sasha. Hyvä! Siis Sasha! Mikä hätänä? Mä en voi tanssia. Miten niin et voi? Sä oot taitava. Niin on, mutta on väärin. Anna on paras ja ansaitsee voiton. Se on totta. En nauti tästä enää. Mitä meille tapahtui? Dylan oli oikeassa. Me ollaan muututtu. Miten me annetaan typerän kisan erottaa meidät toisistamme? Mua ei voitto kiinnosta yhtään. Mitä hohtoa siinä on, jollei voi iloita siitä yhdessä? Yritän kai sanoa, että... Anteeksi. Sasha, lavalle nyt! Näytä kaikille! Ei, neiti Higgins. Anteeksi, mutta en voi mennä. En mäkään. Enkä minä. Minäkään en voi. Vai sillä lailla? Ilmeisesti Madame Demidovin koreografia jää tänään kokonaan esittämättä. Mitä? Tämä on loukkaus! Mitä tämä on? Miksi et tanssikaan? Me tajuttiin, että on eräs asia, jossa me ollaan vielä parempia. Mitä tämä on menee? Siis loppujen lopuksi... Juu, ajas. Hyvin epätavallista. No hyvä on... sain juuri kuulla, että kisaan ilmoittautui viime hetken yllätysosanottaja.
Aristoteles sanoi, ilman ystäviä ei ihminen voi elää, vaikka hän kaiken muun saisi. Jos me vain tähtäämme omaan menestykseen, menetämme jotain, mikä on tärkeintä. Kuten vaikka ystävät. Mitä merkitystä on menestyksellä, jolle voi jakaa iloa siitä? Siksi juuri ylpeänä esittelen ystäväni Anna! On ollut elämäni hienoin kesä, teidän ansiostanne, kaverit. Ja Sundelan eniten. Muista sitten pitää yhteyttä. Sun täytyy tulla käymään meillä, Anna. Aivan varmasti. Niin, koska sehän... Kuiskaaja! Poikki. No niin, otetaan uudestaan. Juoma vastaava. Tähtiä janottaa. Oh, nuo kiittämättömät. Minähän se tähti olen. Mitä irvailua. No joko taas? Hei, järjestäjä! Lisää lautasia, hop hop! Sen työn ja treenin jälkeen me huomattiin, että jokainen meistä on hyvä omassa lajissaan, mutta parhaita me ollaan ystäviksinä. Koska autoimme Annaa voittamaan kisan, tunsimme itsemmekin voittajiksi ja supertähdiksi.